tuonne. Se ottaa vähän ihan hassu. Nyt hyvää kuvaa. Mä niin kyllä tykkäis kauheasti jaksoa. Ja tuo huonompi on semmonen vaaleanpunainen. Ihan maalla. No miltä uppu ikinä. Tätä pattaa yötä. Monenpa aikaan pitää aamun pystyä. Sehän oikeastaan aika hyvin. Silloin alkuun niin se herätti aikaiseen. Ja saattoi yölläkin herättää. Niin. Mutta nyt niin mitkin saatan välillä 9 jopa 10kin nukkuu, niin kyllä se nukkuu. Ja illalla kätistä musiikalla. No vähän riippuu. 8 ja 10 väliin se on ihan pikainen. Kyllä se jos niinku kello soipi aamulla.